Tervetuloa tänne Adventurer Karakelle ja tänään askartelemme tässä peltitöiden parissa. Teen tähän kylkeen nyt tuohon ammottavaan aukkoon korjauspalan. Tuohon on jo tuommoinen suora pelti jo leikattu. Tämähän on tämmöistä kurvia täynnä ja tämän muotoinen sitten siitä pitäisi tehdä. Olen järkellyt tämän asian niin, että on merkannut tänne vähän niin kuin nokka-akselissa, että siinä on se yläkuolokohta ja tuosta kohti alkaa no niin kuin nosto ja sitten tuonne se niin kuin päättyy ja samaan tuonne toiselle puolelle ja sitten on siirtänyt ne linjat tuohon viivoina tuohon peltiin ja minullapa on sitten tällainen apulaite vuodelta 1963 Manko niminen tosi tyylikkään näköinen kanttikone ja tuolla on myöskin englannin pyörä sitten, jolla näitä hommia ruvetaan tekemään, että ei kun vaan nytten töihin. Nyt siinä pelissä alkaa olla jo ensimmäistä mutkaa ja tuo kanttikone nyt ei sitten oikein hirveän hyvää jälkeä tee, koska siinä on vähän niin kuin tuossa terässä vähän ajan patinaa, mutta ojotaan niitä tuolla pyörällä sitten kohta. Nyt on peltiä mankeloitu ja tämäkin osa on vähän se nyt jo niin kuin alkaa vääntymään muotoon ja mankeloitu ja siihen kyllä saatu vähän on niin kuin uusia peilauksia. Eli tätä ei kannata kyllä tehdä yksin. Tämäkin on tämmöinen melkein metrinen pala, niin ehkä repsikka on hyvää, mutta katsotaan nyt, tuleeko tästä harjoituskappale. Seuraavaksi sitten vääntelen tämän siiven osan tuossa ja sitten tuolla englannin pyörällä, niin sillä kannattaa nimenomaan aina kaikista miedoimmalla mahdollisella ja hangata ja mankeloida niin kuin aivan vitusti, että jos yrittää nopeasti sitä tehdä, niin sitten se kyllä sitten näkee niin kuin lopputuloksessa. Sitten muuten kun mankeloja, niin näiden rullien kannattaa olla puhtaita ja laakerit hyvässä kunnossa, että tommonen joka sitten jumii, niin se tekee aika pahaa jälkeä sitten tuohon pelttiin, kun se jumittaa aina joissain kohtiloissa tuo rulla. Siinä on nyt sitten pellin raakile. Se alkaa olla niin kuin muodossa, että se istuu tuohon. Minun piti emäntä pyytää tänne tallille avuksi mankeloimaan. Tämä on parempi tehdä kaksissa käsin. Ja sitten tästä nyt seuraavaksi sitten leikellään tämä sopivan kokoiseksi ja vielä mankeloidaan sitä. No niin kuin siinä nyt sormella tuntuu vielä näitä niin semmoisella isolla rissalla ja nämä kansat tasotellaan, niin saapi siitä sitten hyvä. Pelti on nyt siinä paikalla lähtenyt jo heppailemaan sitä ja laittelin sen, kun täällä yksinäni on, niin noilla tuommoisella puristimilla sen kiinni. Tuossa on hyvä olla semmoinen pehmyt paikka, niin se ei paina. Tää etureuna on haasteellisin ja saaminen tää ihan just kun puskuun laitetaan, niin tosi pitkästyttävää hommaa. Täällä on vähän pitemmällä, mulla on tarkoituksena hepata se ja sitten hioa ja sitten viimeistely hitsata sitten noin ja siitäpä se lähtee. Se onnistuikin yli omien odotusten, ei hirveästi vejelly. Kylki on suora, ei tarvitse viivottimella, neuroottisesti on sitä kattonut ja ei hirveästi tarvitse kittiä.
tässä nyt on jo vähän niin kuin viimeistely hitsattu ja hiottu. Tuolla alareunassa on vielä heppiä ja tuo reuna tuolla me laitan siihen tuolla kuparipiilangalla, samoin kuin tuon siiven päällysen on niin kuin täytän sillä, eli niin sanotusti juotan. Sitä on sitten parempi työstää. Ja sitten vielä semmonen juttu, että minä en ole mikään ammattimies, minä olen myyntimies, niin ei kannata ottaa ihan tarkkaa oppia näistä minun juttuista, mutta tällä tavalla minä olen nämä asiat ajatellut.